avain. Lähetäänkö kävele sinne toiselle mökille? Joo. Venä. Mitä? Tässä on vähän lunta. Ja tää on tosi kylmä, vaikka mulla on toppohousutkin jalassa. Mulla on siis menossa sellaiselle huskyfarmille. Nyt mun känny hälyttää. Me kävellään teitä jo vastaan. Joo, me ollaan valmiit. Noni, moi. Haupeleita. Sepä. Ihania. Oi, mä haluan tällaisen. Ja sitten vähän semmoinen ekstra homma. Me valmennetaan eläimiä myös elokuviin ja TV-mainoksiin. Eli siitä johtuen meillä on vähän erikoiseläimiä myös tontilla. Punakettuja, naaleja, elokuvaa, susia sekä pari poroakin. Apua, siis toi on susi. Se on pakkelu, mut jos täällä ei tulis mua vastaan jostain, niin olis kyllä vähän pelottavaa. Siis vitsi, toi oli kiva toi haski ajelu. Ja siis se oli tosi kiva, kun toi selitti niin hyvin niin kuin näistä kaikista eläimistä. Jep, jep. Täällä. Mut nyt, meillä on 20 pakkasta, me ollaan aivan jäässä, niin me lähdetään hakemaan ruokaa. Joo. Minä saatiin äsken syödä makkarat ja kahvit tossa. Tää on kyllä, tää oli Levin haskipuisto nimellä. Me kierrettiin, siis tässä oli kaikki susi, kettuja. Joo. Koiri. No oli niin sepä, mä haluaisin tulla koiran kuitella. Ketut oli kaikista sepämpiä. Nyt mennään syömään. Joo, nyt mennään syömään. Mut se vielä piti sanoa, että ei mennyt pitkään tosta Leville tulla tähän. Ja tää meidän kierros maksoi 59€. Yhdeltä henkilöltä. Joo, ja sit tota... Kahden kilsaan semmonen haskiajelu. Mut oikeesti kun näin kylmä, niin se ei olisi pystynyt... Jep. Wellness, fitness vai BK? Mennään nyt. Sieläkö se on jonkun on syvä kohmees? Niin kylmä. Jälkeen pitää kylmänne jonnekin saunaa jo. Poreamme sen. Yleensä BK:sta mä otan tän tenderhampparin. Mä otan siihen vielä lisäjuuston ja lisäsipulin. Nyt me vähän editoidaan Emilian kanssa. Täällä laittanut orjatyövoimaa käyttöön, kun mä täällä editoin. Mä käytiin sit kaupassa. Käydään tää video kohta läpi yhdessä, niin saat olla sitten sun mietteet ja mitä poistetaan ja mitä lisätään. Joo. Mä ostettiin luumuhilloa. Sit pätkiksi, minkä pussi on jo avattu. Eli me tehdään osa näistä tähtitorttutaikina rulleroista. Niin, semmosia nakkijuustohommeleit. Sit itse asiassa olisi ollut jotain fetaa ja pinaattia, sit kun olisi saanut hyvää. No, mut sit osa luumuun ja sit osa noihin pätkiksiin. Ja sit olisi voinut kans nutellaa tehdä, mut ajateltiin nyt, että pätkikset saa riittää tälle kertaa. Okei, me tehtiin testiksi. Yksi on tälleen päälle laitettu noi pätkikset ja osa on tuolla sisällä. Nää nyt vähän räjähti nää meidän... Ei tullu mitenkään kauhean esteettisiä näistä meidän leivoksista. Mutta... Emilia, sä saat syödä ton tai ton. Ne ei oo hirveen piilossa ne larki. Okei. Okay. Siis
loppui. No niin, kiitos vaan näistä nakkipiiloista. Tää ei oo mikään eikä maailman paras taidon näyte. Tos tuli ihan kiva. Mut mikä ihme tää on? No ehkä ne maistuu hyvältä. Täällä on kunnon pimeä, me laitettiin toppahusti jalkaa ja me lähdetään nyt vähän iltakävelylle. Niin ihanaa, kun me saatiin Emilian kanssa molemmat vapaaksi töistä maanantai ja tiistai, mitkä me ollaan vielä täällä ja tiistai illalla me lähdetäänkin sit kotiin. Mutta et voidaan vaan lomailla ihan kun oli vielä nää 2 päivää. Et ois myös ollut mahdollisuus tehdä etätöitä, mut ihana silleen kuitenkin, et voi vaan ihan rauhas lomailla ja ei tarvii roudaa mitään. Ja huomenna pitäisi olla ja lauhemmat kelit, niin me mennään lasketteleekin. Joo. Me ajateltiin, että me mennään iltamäkeen, että aamu otetaan vielä ihan iisisti. Niin. Siis vitsi, mä rakastan lasketella. Me oltiin perjantain koko päivä. Me jäädään vielä tekemään tähän lumityötä. Ne kutot alapihatkin tehdä. Joo, tehdään vaan. Että autotalli ikään. Mä otan tän tunnistin. Kohta ollaan saatu nää lumityöt tehty, niin sit mennään saunomaan ja poreammeeseen ja tehdään jotain kasvonaamioita. Ja muuten hei, mulla tulee ihan sikan kyselyitä, jos oikeesti, että mistä tää on. Niitä on siis Mangosta tilattu Nakedin kautta viime talvena. Oi. Me vähän siivoillaan nyt tää mökki kuntoon. Me saatiin just siivottua, niin voisi laittaa tää päälle. Kiitos. No, 80 astetta. Joo, eiköhän. No toi sauna oli lämmin, niin me mennään nyt saunaan, niin hyvää yötä. It's one makkara vai leipä? Ah, niin kun sä sanoit Ismoin. No kun tää näyttää ihan siltä, mitä salkkareista Ismoin tekee. Tässä on mun aamupala. Me lähdetään nyt käymään tuolla päämökissä, hakee sieltä meidän kaikki laskukamot, kun mennään sitten iltapäivästä mäkeen. Mitä? Kylmä. Joo. Mä otan tässä vähän kuvia. Laita valkiin tää. Joo. Nyt on ovet lukossa. Joo. Nyt lähdetään. Joo. Katsotaan kaulurimmäsiä. Taas mä käyn. Ah, mä voisin ottaa. Joo. Kiitos. Hyvä. Nyt mennään tekemään konasessarsalaattia. Varmaan ainut vihreä asia, mitä mä tuun tän lomaan laittaa mun suuhun. Tai niinku salaatti. Mä oon syönyt niin epäterveellisesti täällä yleensä. Tai silleen, että joka päivä syönyt jotain herkkuu. Mut niin se ehkä kuuluu. Mulla oli siis sillä lailla, että meitä oli vähän isompi porukka. Että me lapset ollaan tässä toisessa mökissä ja sitten aikuiset tässä toisessa mökissä. Ja ihan hullun alka. No, en mä nyt saa tiedä kuinka terveellistä tääkään on, kun tää lillu tää majoneesis. Oltiin Mintukaan kaljaklökiltä.
ei ollut onneksi paljon ihmisiä, että pidettiin hyvin turvavälit ja varkaa taas sitten sikalipuus, Emil varsinkin ne on mun tennareet. Ja Emilä se on nyt ilta, täällä on miinus 20 astetta. Käytäminen 0-10. Me ruvetaan lähteä nyt iltamäkeen, mä rupean laittaa näitä monoi jalkaan. Okei, ensin pitää muuten laittaa noin ulkohousut. Mä puhun kameralle. Mulla on siis tällainen paksupaita alla, sit mulla on vielä fleece ja sit mulla on vielä täällä tällainen kompressoripaita tavallaan. Siis vähän harmi, toi kondoonihissi on suljettu. Siinä on ihan sikä kiva se yksi mäki, mitä olisi päässyt, jos olisi ollut auki, mutta jostain syystä ollut tänään kiinni. Niin koitetaan nyt keksiä jotain muuta. Lavitsi jäätyy käsi kuvaa. Mulla on täällä ankkurihississä. Siis mä vihaan minä laudalta ankkurihissiä, kun mä käyn särkeä aina tähän. Wow! Tähän vasempaan jalkaa tää ankkurihissi. No jos me kysyttiin tuolta, että niinku, kun nyt toi kondoli on kiinni, että missä päästään Etlärintä, niin se on, että joo, pitäis mennä bussilla, että ei pääse missään. On tosi paljon niinku näitä hissejä kiinni. Ja sit kun meillä on vaan tää 3 tunnin kortti, niin ei oo mitään järkeä lähteä, kun mulla on eli 2 tuntia aina jäljellä periaatteessa. Ja tota, rinteet on todella huonossa kunnossa. Siis tosi paha. Tosi huonossa kunnossa. Et joko ihan jäässä tai sitten on ihan kauheat sellaiset kumpulaa. Niin. Ja me oltiin pari päivää sitten laskeen, me oltiin silloin koko päivä. Onneksi oltiin, silloin oli aika paljon pakkasta, mutta rinteet oli siellä tosi hyvässä kunnossa. Niin nyt täytyy nauttia tästä, niin. Vaikka on vähän huonossa kunnossa. Onhan tää ihan superihanaa silti. On. Menee sitten vaan vähän hitaammin näitä mäkiä, ei ehkä pääse niin silleen. Mut ihanan näköistä, kyllä tulee ikävä tätä lunta. Nyt kotiin. Ihan poikki. Joo. Me käveltiin tänne, mut nyt on niin kukki, ettei kyllä jaksa kävellä. Varsinkaan näin muodoilla. Jep. Tää mun asu, siis tää näyttää tälleen ihan fine. Mut sit kun mä avaan tän jakun. Tälläin laskettelu kolme. Koska mä vaan halusin, että on polo. Ja sit siellä jotkut urheiluliit. Miten kunnon nopee ratkaisu, mutta tälleen näyttää ihan kivalta. Mä otan ainakin pääruoksi sen poroburgerin. Saa niin harvoin poroa, niin täällä sitten pitää syödä. Syötiin kaikki noi poroburgerit. Tästä otettiin vain jotain punaviiniä näin viimeisen illan kunniaksi. Mut oli kyllä ihan hyvä ravintola, ihan kivan näköinen. Ja tää hotellikin näyttää ihan kivalta, että jos sille on tulossa tänne päin, niin suosittelen kyllä testaa. Nyt me lähdetään vielä vähän kiertelemaan tohon keskustaan tai tohon. Tää oli siis toinen ravintola, mitä me mietittiin. Toi King Crab House. Päädyttiin tohon äsken, se oli myös tosi hyvä. Tuolla on kaikkea seafoodia ja kuulosti superhyvältä kyllä. Täytyy joku toinen kerta testata. Kello on nyt jo kohta 10, niin me ruvetaan lopettelemaan tää video. Kiitos superisti, että olette kattonut tän. Muistakaa silloin ja tykätä. Ja nähdään nyt videossa. Moi moi! Moi.